Okei, tervetuloa kaikki meidän monialaisen arvioinnin ja avun varmistamisen seminaariin. Kaikki kutsuissa kuulitte, että meillä olisi australialaisia vieraita, jotka olisivat tässä paikan päällä heidän työpäivän lopuksi ja meidän aluksi. Tänä aamuna saimme kuulla, että henkilö perhekriisin takia niin Simon Rosenberg, joka piti olla, me tiesimme, että Rebecca Goodhue ei pääse tänään, ja Simonin piti vetää se, että hän ei pystykään olemaan mukana. Ja tota, onneksi olimme Leenan ja Arjan kanssa päätyneet pyytämään heiltä etukäteen Dropboxin kautta luentoa siltä varalta, että yhteydet eivät toimisi tai kävisi muuta, ja nyt siis me voimme käyttää tämän. Se tarkoittaa sitä, että meidän on, niin kuin siinä on sekä hyviä että huonoja puolia. Hyvä puoli on se, että koska Australian englanti voi olla vähän vaikeaa jonkun ymmärtää, varsinkin kun mä etukäteen kuuntelin näistä kaiuttimista, niin se ei suinkaan ollut, nämä kaiuttimet eivät tehneet sitä helpommaksi, niin me voimme pysäyttää. Eli me voidaan vaikka mennä takaisinpäin ja kuunnella uudestaan joku tai ehkä pohtia yhdessä, että kuka ymmärsi mitään. Me koitetaan nyt Arjen ja Leenan kanssa täällä pitää silmät auki, että jos te uskallatte nostaa käden tilanteessa, jossa te olette niinku tipahtanut, niin pysäytetään ja otetaan uudestaan, eikö se ole? Koska meillä on vähän väljempi aikataulu, että tämä luento on 35 minuuttia, ja nyt kun ei ole sitä kysymys-vastausmahdollisuutta heille, niin me tietenkin koitamme Arjen ja Leenan kanssa olla auttamassa. Mun nimeni on Jukka Mäkelä, mä olen THL:n erityisasiantuntija ja olen ollut mukana alusta asti siinä, miten monialaisen ymmärryksen lisäämisen, monialaisen suunnittelun, yhteisen suunnitelman luomista koitetaan tehdä vähän uudella pohjalla. Eli pohjalla, jossa niin kuin etsitään kieltä, joka olisi lasten, nuorten ja perheiden kieli, yhteiseksi kieleksemme silloin, kun käsitellään yhteisiä asioita. Ja tällä tavalla tiputtaa sieltä ammattilaisuudesta kohti jaettua todellisuutta ja sitä koettua elämää, jossa lapset ja nuoret ja perheet elävät. Arja Hastrup tulee tässä puhumaan tämän päivän aikana. Hän on meidän johtava asiantuntija ja hän vetää monialaisen arvioinnin työrukkasta ja Leena Normia Alsteen on nyt sitten meidän tämän työryhmän sihteeri ja asiantuntijana omalta osaltaan, ja hän tulee kuljettamaan mikrofonia. Nimittäin on hirveän tärkeää, että tämä striimataan, ja meillä on vain yksi kuljetettava mikrofoni, eli että aina jos teillä on kommentteja tai kysymyksiä tai haluatte jotain pohtia ääneen, niin odottakaa sen aikaa, että Leena tuo teille mikrofonin. Nyt täällä on kaksi screeniä, toinen on siellä takana. Ja mä ehdottaisin, että siinä vaiheessa, kun käynnistetään tämä australialaisten esitelmä, niin kaikki siellä takana olevat kääntyvät 90 astetta oikealle, jotta ei tule torttikollista, niin ettei tarvitse alkaa hieroa tämän päivän jälkeen niskoja. Toinen asia on se, että tämä äänen säätö on mahdollista tehdä erikseen taakse, erikseen keskelle, erikseen eteen. Nyt me koitettiin alussa, mutta kun tämä oli tyhjä huone, tämä kaiku kovasti, niin me ei voida tietää, että miten se sitten tulee. Jos teistä tuntuu, että ette kuule, niin me voidaan täältä vahvistaa, tai jos jossain kaikuu liikaa, niin voidaan täältä edestä hiljentää erikseen näitä kolmea ääntä. Eli tehdään tämä rennosti ja yhdessä, ja koitetaan löytää tämän päivän aikana näkymä siihen, että mitä me oikeasti voitaisiin tehdä täällä niin, että me opittaisiin paremmin kantamaan lasten, nuorten ja perheiden todellisuutta omassa työssämme, mutta ennen kaikkea työssä, jota tehdään yhdessä, ja työssä, jossa lapset ja nuoret ja perheet joutuu hakemaan niin kuin asteittain vaiheittain eri suunnista erilaista apua. Ettei tarvitse aina uudestaan ja uudestaan ja uudestaan aloittaa nollasta. Lähdetäänkö tällä liikkeelle? Onko Arja sulle joku kommentti tähän alkuun lisää? Joo. Sen verran aikataulun muutos. Tämän hovimestarin pyynnöstä aikaistettiin aamiaista lounasta varttitunnilla, eli mennään varttia vaille 12 ennen 12 ruuhkaa syömään. Se on oikeastaan aikataulun muutos tässä. Jotkut ihmiset ovat ilmoittaneet, että ei pääsevänsä valitettavasti opetus- ja kulttuuriministeriön, niin kuin edustaja Kirsi Alila ilmoitti aamulla,
joutuvansa äkillisten kiireellisten työtehtävien takia olemaan poissa. Ja muutenkin täällä näyttää olevan joitakin tyhjiä paikkoja. Mutta näin se aina voi käydä. Lähdetään liikkeelle ja tosiaan äänen tasoa voidaan niin kuin etsiä ja tasotella. Mutta ennen kaikkea, jos tuntuu, että on vaikea jotain kohtaa ymmärtää, niin pysäytetään reilusti, mennään uudestaan, kuunnellaan uudestaan. Mä luulen, että se hyödyttää kaikkia. Kiitos. Welcome to the overview of the Common Approach. I'm Rebecca Goodhue. I'm the manager of the Common Approach here at the Australian Research Alliance for Children and Youth. My background is a speech and language pathologist. I have worked with children and families for 15 years in many different environments, including hospitals, schools, special schools, homes, rehab centres, in remote communities and elsewhere. Simon Rosenberg, I'm the General Manager of Policy at ERACI. And I've got a long history in both service delivery and policy. So I've seen things from both ends, and it's been fascinating helping develop and train people in the Common Approach as a new way of bringing all that knowledge together. Also, can I just say thank you to all of you for allowing us to speak English, because we have no Finnish. And it's great that you Europeans are so skilled and bilingual, and I wish we were in Australia. Yes, thank you. Okay. So what exactly is the Common Approach? The definition is a flexible way of working to help everyone have quality conversations with young people and families about all aspects of their well-being. Essentially, it gives a way for us to help provide the young people and the children and the families with positive and consistent and empowering experiences. The approach part of the Common Approach is a way to speak with young people that is about all areas of their life, that is evidence-based and best practice. The common part is because this way of interacting with young people is for absolutely every child and family, regardless of their situation. And it's for absolutely any adult who is interacting with that young person or the family. The overall aims of the Common Approach is to prevent child abuse, neglect, maltreatment, any significant issues from happening in the first place, or at least identify these issues earlier than what would have happened previously. It provides a common language across all areas of work, across any discipline, any sector. So it's breaking down that jargon, taking away that technical language. And it also is in identifying strengths and capacities of the young people and their families. So hence the empowering part of the Common Approach. The common part also applies to the whole service system. This is, I think, one of the really important cultural change aspects of the Common Approach, that it's not just about a particular service stream, as Rebecca said. It's a common language that can be used by anyone who is part of a service, or indeed who is not even a service deliverer, but someone in the community. Who just wants to have a good, open way of having a quality conversation with a child. What the Common Approach is not, it is not a tool. And the reason that that distinction is important is because a tool signifies that you've made a judgment that that particular young person or family requires that specific tool.
whereas the common approach is for absolutely any young person or child or family. It's a universal approach. It's not for children that are identified as at risk or vulnerable or who already have issues happening. It can be used with those children, but it's not only for those children. So it's a way to use any other tools. The common approach is designed not to be an extra burden of work or something on top of what you're already doing. It's designed to be infused throughout your interactions, regardless of what your role is, what your job description entails, what the purpose of that meeting is with that young person. And because it is not a tool, but is designed for a more casual, open conversation that might happen in any setting, it might in fact help to avoid having to use a formal tool down the track. Mm. Because what it may do is pick up those issues early in a early intervention prevention way that mean that the more serious aspects of the service system in fact do not have to be involved because risks or problems are identified early. So it's not a standardised assessment. There's no diagnostic aspect to it. It's not criterion based. It's not focusing on one small narrow aspect of that child's life. It's focusing on that all areas of well-being. And it's not appropriate for crisis situations in the way that obviously that crisis needs to be addressed in that time. But it is appropriate for those children and those families who are experiencing crises in between those moments to hopefully prevent or lessen what may come or what may have been their pattern. So this is the wellbeing wheel. It is the foundation of the Common Approach resources. The Common Approach has a resource kit that sits underneath it and to help support people using the Common Approach. And this is the foundational resource. We call it the wellbeing wheel. It provides, as you can see, a visual a framework for looking at a young person's life with the child in the centre, then the child within the family context in the middle ring, and then the child within the community context in the outer ring. You can see in the you can see in the labels of each segment the six areas of well-being. So healthy is referring to any and all types of health in terms of physical, mental, and emotional. Participating is looking at how those young people are participating in life and in society. Are they having opportunities to be heard? Do they have involvement in decisions? This is a positive sense of identity and culture in terms of any and all children, regardless of their background or ethnicity or beliefs. Material basics and learning. And learning is more than just within a formal schooling or educational context as well. Loved and safe is the last one. And these six areas of well-being have come from over 4,000 young people and their families in Australia who have identified that these areas need to be considered and supported for the children and the young people to be happy and healthy and thrive. What, in Finland, you may have a framework a little bit like this, I'm not sure, but one of the things that has been very important for us in Australia
with this wheel is having that child at the centre. I'm sure you have a phrase like child-centred and child-centred practice in your country. In Australia, people use that phrase a lot, but I think sometimes don't actually practice what they are saying. So there's a tendency to go to one area, one part of a child's well-being, as Rebecca just said. It could be focusing on someone's health or how they're going at school, rather than seeing the whole picture, which we'll talk about in a moment. But having the child at the very centre is really critical for the common approach. And you can see in the different segments of the wheel the high-level prompts. Now, these are just indicators in terms of starting points for discussions. There's a lot more, obviously, that sits under each of those areas of well-being, but these are guidance and starting points. So when you have discussions, it may be that children and their families identify different aspects of each of those areas that are important to them, which is fine. That depends on their context and their priorities and their preferences and their experience. But having those labels there, we found, is a very good starting point for the conversations, because people can say, does that apply to me? Or then talk about other things that might also be included in those different areas. So I mentioned at the start what the approach is made up of. Now, this is essentially the approach of the common approach. These four practices. So child-centered, as Simon's just discussed, strengths-based, holistic, and working in partnership. Now, generally, we find that the majority of people who we're training in the common approach, these are not unfamiliar concepts. It's not a radical shift or change that needs to happen for people to be working in alignment with these practices. What the key point of difference here for the common approach is using all four practices all of the time. And the common approach provides that framework, that support, all the resources that allows people to consistently implement these four best practices. When we do the training, we often ask people to think about a situation where they might have been looking at these practices and applying them in their work. And quite often people will say, well, we might have actually done two or three, but not necessarily all four of those practices. And being very self-aware about the extent to which you are focusing on being child-centred, strengths-based, holistic, and working in partnership is a really critical part of understanding how best to deliver the common approach. And another important point about these practices is these are not only for people who are working directly with the children and the families themselves. These are practices that need to be embedded in policy making, in managing, and all different facets of the child and youth sector. As well as all different facets of life. And I think last time I gave the example of, for instance, coaches of sporting teams. We've actually had coaches of sporting teams attend training. These might be adults who volunteer to run a soccer team, football team, a netball team, hockey, whatever the sport. Often these people are in really critical positions to have quality conversations with the children in their care, in an informal context, not a service delivery context. So these four practices apply just as much to those informal contexts. So building on that, there's different layers in terms of using the common approach. It's very flexible, and as well as sporting coaches. If we take a school environment as an example, having the front desk administrators, the people who you see as soon as you walk into that school,
understanding and being trained in the common approach, having the child-centered, strengths-based, holistic and collaborative mindset when they are speaking with the families and the students is just as important as the teachers and the allied health workers and other specialist workers who are working directly with the children and the families. And I'm sure you would know that people in positions like that, like on the front desk, the reception counter of a school, can often have quite strong relationships with the children who are going to that school. And sometimes indeed children may be able to or may want to speak to the person on the front desk because they may not feel comfortable to do so with their teacher or even with their parents. So having people in those more informal situations, perhaps in a universal service like a school, not a specialist service or a crisis service, is often a great way to start those conversations and identify where there are areas that the child needs some support. So we saw earlier the wellbeing wheel. That's what we call the standard wellbeing wheel. We also have a range of other resources to help people use the common approach. There are a few hard copies with you and your team there, but just to quickly go through, there are the standard wellbeing wheel we saw. There's a simplified wellbeing wheel, so with less text and more flexibility in terms of being able to draw on it or interpret what is within those six wellbeing areas more fully. We've got two question booklets. So one is for children and young people, one is for parents and carers. They are covering the six areas of wellbeing with pretty high level general questions within each of those six areas of wellbeing. And again, it's not a scoring type of assessment. You're not coming out with a criteria once those people have completed those booklets. It's providing just more of a holistic picture, a more comprehensive picture of that young person's life, so that you can then have more in-depth and holistic conversations with that young person and their family. There's also a guide, a poster, a brochure, and other referencey type resources. Yep. So the next steps are a really important part about the common approach. So once, what we say is when you're having a common approach conversation, to finish that conversation with at least one next step. And as you can see in this diagram here, the first one is an action that the child or family can take themselves. So we encourage people to at least come up with one next step that fits within that circle. If you are needing to do referrals and other more formal types of next steps, obviously you'll do that as well. But an important point of difference for the common approach is that we look at what are the strengths of that young person, the family, how can those strengths support their needs, and how can we use those strengths to come up with an action that is realistic, that can be implemented tomorrow, but potentially can create quite a significant impact positively for that young person or the child. And I'm sure many of you know that often the best outcomes when you're working with families and young people is when the people you're working with have that sense of control, that they feel they can own their outcomes, that they have a say in what's going to happen next. So that first step of being very much focused on an action that they can take rather than what the service system might do to them or with them is a really important demonstration of the philosophy of a common approach, that strengths-based, child-centred or family-centred approach that says this is about you and what's going to work best for you. Mm. It's combating that service dependency, yes, that we see in a lot of families and young people. So that first
step in terms of the action that they can take themselves is come up with, is decided upon collaboratively. It's a joint decision. It's not something that you as the adult having this conversation says, right, well, this is what you're going to do tomorrow. It is all of those steps are created in a holistic, strengths-based, child-centered and collaborative way. So all those practices that makes up the approach throughout the whole conversation, including the next steps. And it's probably worth saying that this can actually be harder for service providers than for young people and their families. When Rebecca mentioned developing a dependency relationship, I think often the dependency can be the other way, where the service provider... The codependency, where the service provider has a feeling that they are only doing their job if they are doing things to, providing a service to, it's a one-way thing, rather than that change in the power dynamic where they're encouraging and enabling the young person to take control of their own lives. And we found in our training that that sometimes can be quite a challenge for some service providers. And a challenge because that is generally, in Australia at least, how most people who are working directly with children and families are trained. They graduate with that mindset of an expert and power over and needing to provide a formal next step. So even that second one along, so the informal support from friends and family is, and even the support from the community, is something that generally practitioners don't think along those lines here in Australia, at least. Yeah. They go straight to the service end, the professional end. Right. So just a couple of, I won't go through all of these examples, but just to show you the flexibility of the common approach, these are some examples that are currently happening in Australia. The first one is in a preschool, so about four-year-olds, that they have an open day at the start of each term where they invite the families and the children in to meet the staff, to get to know the environment. And the preschool sets up six stations, which represent each of the six areas of well-being. So Healthy has a kitchen type setup with fruit. The Material Basics area has a doll's house. And one staff member is allocated to each of those areas of well-being. And as the families come in, parents and children work and follow around those six areas or stations, the staff talk to the parents about what that area of well-being means and how they at that preschool support that area of well-being, why it's important, how it overlaps and interacts with the other areas of well-being, and how we need all six to be supported for their child, for every child, to be happy and healthy. The third one down, the whole class activity, that's something that's been used in a few schools around Australia in terms of using the question booklet for the young people. So that's looking at around 13, 14-year-olds, and they are being asked to complete that booklet in a health class anonymously, provide that question, that the completed booklet to the teacher, who then can tweak the curriculum depending on what they're seeing from those answers. So the curriculum is being tailored to that particular class, but also the activity of completing that question booklet for the students is again providing that opportunity for learning about well-being and what well-being means and what areas are made up of being happy and healthy. So this is just, I guess, a lessons learnt
bit in terms of what we've found. We've been working on the common approach for about 7 years now. And in terms of the challenges and obstacles, I personally would say the key challenge are mindsets. Mindsets of the people who are working with children and families, the mindsets of the decision makers, and the system structure and the current service system and across all areas regarding children and wellbeing. And of course, finding the money to be able to implement this approach. In terms of key players, we've found that we do need to be targeting state and territory government. Here in Australia, we have not just the national government, but the jurisdictional governments as well. And I understand that in Finland, you have tremendously been able to get two government departments to work collaboratively, which is fantastic. And that's something that we are continually trying to achieve here, to get the education departments, the social service or community service areas, the health departments, all seeing the need and the value and the potential of something like the common approach. There's an irony that we often use the word holistic when we're referring to the child's wellbeing, but really what we need is a much more holistic approach to policy and to government organised service delivery and service systems. And I know it's a problem everywhere that getting genuine partnership, genuine collaboration across service systems and different responsibility areas is a huge challenge. So the common approach itself, one of the difficulties we've had, as Rebecca's implying, is that it can be difficult to even get the key agencies, departments, on the same page saying, we have a shared responsibility. They're much more likely to say, we're just responsible for schools or for community health centres or for whatever, rather than we need to take a holistic wellbeing approach. Mm. And in terms of assisting that change, we've found that providing evidence to show that this is working is helpful. But I don't know what your thoughts are here, Simon, in terms of shifting that whole cultural change around the need for something like this that is so universal and essentially a pretty simple approach, but something that a lot of people don't have that mindset of. The mindsets is being able to assist that change in terms of moving those mindsets is being the most helpful. So it's cultural change at all levels. So I'm not going to go into all of this, but just to let you know, there has been quite the robust process in terms of the development of the common approach. It started off with an inverting the pyramid report, which essentially is saying we need to change or increase the preventative focus when working with children and young people. And from that, the CARS was launched, which is what the common approach used to be called. It's important to note that there's been an independent evaluation done on the common approach, which basically demonstrated that it is doing what it is designed to do. And since then, we've been collecting further evidence and data to show it is effective, and introduced other aspects, all the updated and further resources, the trainer program. And now we are
seeing, we are providing training around Australia very regularly and seeing the value and the benefits. And speaking of the benefits, I'm hoping that most of you can already see how this would be beneficial. Some of the evaluation we've done has showed that using the approach does improve the relationships with children and families and those practitioners or service providers or anyone who is using the common approach. And for the users of the common approach, it's providing that support structure so that those four practices of strengths-based, holistic, child-centered, and working in partnership are not used ad hocly or inconsistently. They're used, all four are used in every single interaction with children and young people. It just occurred to me that there's another area of benefit that we haven't included on the slides, which is a more of a long-term thing, but very important. And that's the benefit for governments and indeed the whole society, because common approach contributes to an early intervention investment approach, which helps to ensure that there needs to be less expenditure on difficult social problems down the track. Mm. So I think in the ideal world, common approach would be used as part of a suite of ways of working that help to ensure that families and children are well supported, and then you stopped the number of children, certainly in Australia, who end up in difficult situations, possibly interacting with the justice system, possibly needing health interventions that they may not have, that they may have been able to avoid had they had the support earlier, particularly on mental health issues. So the benefits for the whole community in terms of better outcomes, but also lower expenditure on costly social services, community services, is another aspect of the common approach. Mm. So getting a good return of investment in terms of not just financially, but socially and increasing the well-being of society as a whole. So the other benefits for children and families is that they are getting a consistent approach regardless of who they're talking to and in what service. They are understanding the language. They're able to participate more in taking control around their well-being and meeting their needs. And their strengths as well as their needs are getting identified earlier than they would have been. And for the child and youth sector across the board, it's breaking down those silos between different disciplines and professions. It's providing a more consistent language, a collaborative environment, and more prevention-focused work. Now that's it for me. Unfortunately, I can't be there to participate in the discussion, but thank you so much for listening, and I look forward to hearing the outcome of this discussion part. And I look forward to being part of that question and answer process tomorrow our time. Thanks very much. Bye. Bye-bye. Hyvä. Minkälaisia ajatuksia? Mä ehdottaisin, että jos kahden tai kolmen hengen ryhmissä jakasitte muutaman niin kuin hetken nyt ja poimisitte esiin, me voidaan helposti mennä taaksepäin, ottaa jotkut niistä kohtuullisen kalpeistakin dioista, että jos siellä esimerkiksi, mikä mä koin hyvin hyödyllisenä, jossa niin kuin nähtiin jokaisen kohtaamisen kohdalla sekä henkilökohtainen vastuu että ammatillinen vastuu. Ja et niin kuin sen ymmärtäminen, että miten ne ammatilliset vastuut voi olla erilaisia, mutta henkilökohtainen vastuu taitaakin olla se, jonka me kaikki jaamme. Niin voidaan mennä takaisin niihin dioihin tai muuta. Mutta 2 minuuttia virustoverin parin kolmen kanssa. Ihan jakakaa ajatuksia siitä, että mitä tämä
herättiä kysymyksiä. Kiitos. Mä laitoin itse asiassa sen dian tuohon näkyville, johon mä viittasinkin. On ilmeisesti herättää ajatuksia ja mä toivoisin, että jos ennen kuin on pyydettyjen puheenvuorojen aika, niin otettaisiin muutama teidän nyt niin kuin esiin noussut kysymys tai kommentti. Ja Leena tuo mikrofoni, älkä puhuko ennen kuin saatte mikrofoni. Nostakaa käsi, kuka aloittaa? Hyvä. Joo, hei vaan kaikille. Toimiiko tämä? Joo. Elina Stenvall, SOS Lapsikylästä, terve. Semmoista mä aikaisemmin ennen tätä pestiä, niin olin Tampereen yliopistolla tutkijana ja me kehitettiin siellä sellainen myönteisen tunnistamisen malli. Ja kun mä kuuntelin tätä esitystä, niin mä olin silleen koko ajan, että joo, juuri, kyllä, ihan sama. Sen ajatus on juuri tämä, että keskitytään vahvuuksiin, ollaan dialogissa, nähdään niin kuin kokonaisvaltaisesti, holistisesti, ymmärretään niin kuin monenlaiset suhteet ja niin kuin lähdetään tavallaan, että musta on tosi hienoa ja kannatettavaa ja ihanaa, että lähdetään ja etsitään ja nähdään niin kuin maailmanlaajuisesti, että mitä on, mutta sitten myös tavallaan, että meillä on, tässä on paljon pidemmälle viety se niin kuin tekninen kaikki, niin kuin, että miten tätä tehdään ja kuka tekee ja mitä ja apuvälineet ja tämmöinen seurantatutkimuksellinen ote kuin mitä meillä on, mutta tavallaan se ajattelumalli ja muu, niin löytyy myös ihan tosi läheltä. Joo, kiitos. Ja tämä on hyvin ilmeistä ja tarkoitus onkin luoda suomalainen tapa toteuttaa, hyödyntää tästä sitä, mitä on selvästi hyödynnettävissä ja varmistaa, että suomalaiset mallit, me täällä on joitakin asioita, joissa me ollaan paljon pidemmällä, mahdollisesti esimerkiksi pelillistämisen kautta pienten lasten kuuleminen tai jotkut tällaiset kompassimalliin liittyvät, miten se visualisoidaan. Tässä joutuu tekemään työtä, että niinku hyödyntää ne parhaat puolet eri alueilta. Siellä. Joo, Jonna Vanhanen, Apotista. Vähän samanlaisia ajatuksia tuli kuin sinulla tuossa äsken, että oli virkistävä ja hyvä esitys ja aikaisemminkin jotain tästä yrittänyt ottaa selvää, mutta edelleen jää just miettimään sitä, että millä tavoin tämä esimerkiksi eroaa vaikka nyt pääkaupunkiseudulla käytössä olisi näistä BBIC-pohjaisista malleista, jossa lapsi on keskiössä ja perhe- ja ympäristötekijät ja vanhemman toimintakyky ja lapsen kehityksessä tarpeet on niinku siinä tavallaan suhteessa lapseen. Et millä tavoin tämä niinku eroaa, ja sitten mä mietin sitä, että mitä tämä toisi lisää, se oli ehkä se mulla se, että mikä se juttu tässä on. Toki tässä oli hienoa, että oli tämmöistä visualisointia, jota ei niinku ehkä täällä kuntien omilla budjeteilla ole ollut mahdollista tehdä, mutta sitten se, että miten, mä mietin sitä, että millä tavoin sitten, jos otetaan tämä malli käteen, niin sitouko tämä, että onko Suomi mukana kehittämässä tätä mallia vai onko se niin, että me otetaan sitten vastaan se, mitä Australia tuottaa, että sitä lähinnä mietin, mutta oikein niin kuin hyvä esitys ja selkeä. Ihan hyvä tähän vaan vastauksena. Suomi olisi mukana kehittämässä suomalaista mallia. Tämä ei ole lisensoitu sellaiseksi, että sitä pitää käyttää jollain tietyllä tavalla. He olisivat mukana kouluttamassa meidän kouluttajat ja sen jälkeen meillä olisi siis varmaan hyvin keskeinen input tähän mallin ja kokonaisperheeseen maailmanlaajuisesti. Ihan sieltä takaa välillä niin kun saadaan vähän laajempi perspektiivi. Joo, Elina Aaltio THL:stä. Ehkä jatkaen tuosta BBIC:stä, joka sitten taas perustuu Briteissä kehitettyyn CAF-arviointiin, niin siellähän on taustalla siis ihan niin kuin laaja kirjallisuuskatsaus lapsen kehitystä ja niin kuin eri hyvinvointitarpeita koskevasta aiemmasta tutkimuskirjallisuudesta ihan niin kuin sekä teoreettisesta että niin kuin empiirisestä tutkimuksesta, niin mikä tämän taustalla on sitten, kun tätä on kehitetty? Jos mä ymmärsin oikein, niin tuossa kerrottiin, että tämä pohjautui, niin kuin, että lapsilta ja nuorilta oli kerätty niin kuin näkemyksiä siitä, että mikä heidän mielestään on tärkeää heidän hyvinvoinnistaan, mutta onko tässä myös joku siis tutkimuskirjallisuustausta? Ehkä tähän ei kannata mennä hirveän pitkään. Tämä lapsen ja nuorten kysely oli se, millä pohjalla he muuttivat sitä alkuperäistä CARSia, joka CARS oli taas luotu muun muassa CAFin, että siellä oli analysoitu näitä eri maailmanlaajuisia
tai maailmalla käytössä olevia monialaisia arviointeja, muun muassa kaffia hyvin huolellisesti, että mikä siellä niin kuin toimii ja mitä tarvittaisiin lisää. Eli siis, että se kaars luotiin niiden pohjalla ja sitten tämä CA niin oli käyttäjien haastattelujen perusteella aavistuksen vai muutettu niitä kuutta osa-aluetta. Joo. Joo, eli Aino tai palus osallisuuden ajasta. Ja mä en näistä kaikista malleista, mitä on käytössä, niin ihan hirveästi tiedä. Mutta se ehkä, mikä mulla tässä kiinnitti niin kuin positiivisessa mielessä siihen niin kuin huomioon, oli se ehkä, että tavallaan että se on otettu niin kuin kouluissa käyttöön tavallaan, että nuoret on itse niin kuin keskenänsä niin kuin pohtinut näitä asioita. Ja jotenkin kun mietitään vaikka lastensuojelun leimaa tai jotain muuta, että millä tavalla niin kuin se, että jos sä käytät jotain palvelua, niin miten se tavallaan vaikuttaa siihen sun ympäristöön ja muuhun, että tavallaan että siitä tehtäisiin tämmöinen niin kuin normi, josta niin kuin puhutaan jo niin kuin siitä niin kuin tarhaajasta asti, niin se on ehkä niin kuin yksi semmoinen niin kuin paras tapa, että millä tavalla sitä pystytään sitä kulttuuria sit muuttamaan ja miten sitä niin kuin näkemystä myös siinä samalla. Että se oli mun mielestä ehkä semmoinen, mikä niin kuin jäi tosi vahvasti mieleen. Joo, kiitos. He usein tuokin esiin sen, että nimenomaan se, että tätä visualisaatiota käytettäisiin, niin, että mihin tahansa, minkä tyyppiseen julkiseen paikkaan hyvänsä perhe tai nuori menee, niin siellä on tämä sama kaavio edessä. On se, että tarhassa ja tarhassa käytetään tällä tavalla, että se oli kiva esimerkki niistä huoneista, missä tutustutaan näihin osa-alueisiin kouluissa, neuvoloissa, lasten siis sosiaalipalveluissa. Et sillä tavalla se idea, että niinku puhutaan samasta asiasta. Kiitos, tuo oli hyvä. Joo, Minna Sinkkonen THL:stä ja tähän samaan aihepiiriin meidän keskustelu meni. Et ensinnäkin me vähän nostettiin sitä, että tämä monialainen arviointi on tälle mun mielestä niin harvinaisen huono nimi. Se on varmaan ollutkin ihan työnimi, koska se mikä tässä, niin kuin tämä ajatus, että tässähän on kysymys mun mielestäni siitä, että tämä ei ole ammattilaisten väline, mihin täällä viitattiin, vaan että sitä voi käyttää kuka tahansa. Nuoret keskenään, että pikemminkin on kysymys siitä, että on yhteinen käsitys siitä, että mistä hyvinvointi koostuu. Joo. Ja juurikin tähän aikaisempaan kommenttiinkin, että se on hirveän tärkeää, että on tällainen pohja, jota voidaan käyttää. Hekin viittasi tähän, että koulun, ja ilmeisesti joku tämmöinen respa siellä, että on koulun respa, kun ennen oli talkkareita ja siivoja ja keittäjiä, että miten iso merkitys niillä on lapsille ja miten tämä voi toimia heillekin niin kuin apuvälineenä ja keskustelun niin kuin taustana. Että mikä se muu nimi tälle voisi olla on sitten toinen asia, mutta tämä monialainen arviointi johdattaa tätä ehkä sitten niin kuin mun mielestä just ajatuksellisestikin. Joo, pois siitä, mistä Rebekka aloitti, että tämä on niin kuin pyrkimys kehittää tapa käydä laadukkaita keskusteluja lasten ja perheiden kanssa. Tämä ei ole formaalinen riskinarviointi, tämä ei ole, että kaikki näitä, mitä tämä ei ole, niin se on totta, että tämä monialainen arviointi oli työnimi ja sillä itse asiassa ollaan niin kuin tämän työryhmän kanssa, johon Arja jos iltapäivällä viittaa, niin päädytty siihen, että ei yritetä luoda formaalista yhteistä arviota, vaan yritetäänkin päästä sinne sen kielen tasolle, jossa lapset ja nuoret ja perheet itse kokevat tulevansa ymmärretyksi ja ymmärtävänsä sitä, mitä ammattilaiset puhuu. Juuri näin. Keksitään nimet, vaikka tänään. Vielä, otetaan viimeinen. Sielläkin meillä on pyydettyjä kommentteja vielä. Marja. No kiitos. Eli Marjatta Kekkonen THL:stä ja kiitos tästä esityksestä. Oli erittäin kiinnostavaa kuulla ja loistavaa, että osasitte ennakoida myös tämän asian, eli saatiin nyt itse kehittäjien näkökulma, joka on aina tärkeää niin kuin tämän kirjallisuuden ohella. Tässä mallissa mielestäni on kaikkein vaikuttavinta nyt tähän asti sen esittelyn pohjalta niin kuin tämä visuaalisuus ja tämä tämmöinen miten mä sanoisin, kun looginen jäsentely lapsen hyvinvoinnin ja terveyden osa-alueista. Eli siinä on hyvin pitkälle pystytty niin kuin, luomaan tosiaan tämä holistinen näkökulma ja myöskin tosiaan visualisoimaan se niin, että se on ymmärrettävä eri osapuolille. Mulle jäi itselleni hieman epäselväksi kuitenkin se, että mikä tämän niin kuin ydintavoite tai tehtävä on tavallaan tässä
ehkä tässä australialaisessa palvelujärjestelmässä ja mikä se voisi olla täällä suomalaisessa ajatellen, että meillä on terveydenhuollossa, ja katsotaan tänne vaikka Marke Hietalaan, eli kouluterveydenhuollon asiantuntijan, eli perusterveydenhuollossa on jo kehitetty aika pitkälle ehkä samojen teemojen ympärille rakentuva tämmöinen laajojen terveystarkastusten ikään kuin tämä universaali keskustelukäytäntö, jota ollaan nyt ajettu ilmeisesti muutama vuosi sisään. Ja niin kuin tässä olisi vähän samantyyppisiä teemoja ja samantyyppistä niin kuin lähestymistapaa, eli ei lähdetä ongelmalähtöisyydestä, vaan kartoittamaan. Mutta itse olen jotenkin ajatellut, että tämä työskentely on kuitenkin alun perin tavallaan tässä suomalaisessa ja tässä LAPE-yhteydessä lähtenyt niin kuin liikkeelle siitä haasteesta, että palveluittain sosiaalipalveluissa, terveyspalveluissa, lastensuojelupalveluissa voi olla ikään kuin hyvinkin pitkälle kehitettyjä omia sitä palvelutarvetta, kulloistakin palvelutarvetta tai tilannetta palvelevia arviointi- tai tämmöisiä keskustelu- tai kartoitusvälineitä ja työkaluja. Mutta että miten luodaan sellaista työkalua, jossa ikään kuin ne lapset ja perheet, niin kuin tässäkin oli nyt nämä väkivaltaa ja kaltoinkohtelua kokevat, niin heidän tilannettaan pystyttäisiin yhdessä rakentamaan. Ja vielä kolmantena, eli tavallaan tämän konsensuksen niin kuin löytäminen. Ja kolmantena asiana mä sanoisin, että minun mielestäni meillä Suomessa on jo käytössä paljon sellaisia välineitä, jotka nimenomaan tuottaa tähän yhteistyöhön ikään kuin sitä vuorovaikutusosaamista. Ja viittaan nyt vaikkapa tähän lapset puheeksi -menetelmään tai huolipuheeksi -menetelmään tai aikanaan aika paljon koulutettuun kasvatuskumppanuuden tai kumppanuuden -menetelmään. Eli tämän tyyppisiä, tai verkosto, ehkä konsulttikoulutuskin on sellainen, joka tuottaa paljon sellaista niin kuin dialogista taitoa, joka ymmärtääkseni oli tämän menetelmän pohjana, mutta ei niinkään tätä sisällöllistä puolta. Kiitos. Joo, kiitos. Meillä on loppuvaiheessa on. No Marke haluaa kommentoida. Joo, eli Marke Hietanen tulee THL:stä mä olen jotenkin kauhean vaikuttunut tästä esityksestä, kun olen nyt vähän ollut tässä mukana ja seurannut ja ollut tätä niin kuin paneutunut tähän, niin jotenkin nyt mulle aukesi tässä esityksessä jotenkin tämä asia ihan eri lailla vielä. Ja mä olen varmaan jossakin yhteyksessä ollut sitä mieltä ja tuonut esiin sitä, että meillähän on nämä kaikki sisällöt näissä laajoissa terveystarkastuksissa, mutta kuulkaa, ei meillä ole. Et nyt tässä mä jotenkin niin kuin havahdun siihen, että tässä on kyse niin kuin aika paljon isommasta asiasta. Ja mä niin kuin näen tämän nyt hirveän tärkeänä tämän koko jutun, ja musta tästä tuli hienosti esille se, niin kuin se että tämä on niin kuin kaikille työntekijöille se semmoinen katsantokanta, ja jokainen palvelu käyttää tätä, ja jokainen ymmärtää, että mistä lohkosta mä tulen tämän lapsen hyvinvointiin. Et siksi mä pidän tätä niin kuin hirveän tärkeänä semmoisena yhdistävänä, että tämä on niin kuin tuntuu tosi hyvältä, ja sitten niin kuin se, että jokainen palvelu ymmärtää, että mä työskentelen niin kuin tässä siivussa, ja tämä lapsen hyvinvointi on oikeasti niin kuin näin paljon isompi, ja ketä muuta siihen voi olla niin kuin vaikuttamassa. Mä voin ehkä vaikuttaa tähän siivuun, mutta ketä muita mä tarvin, että nämä muut slicet tulee myös huomioiduksi. Et musta tämä oli tosi hieno, mutta tuli ihan heti mieleen esimerkiksi semmoinen, että kun me aina kirjoitetaan, tiedättekö, että tuen tarpeen tunnistamista, niin meidän pitää alkaa he kirjoittaa palveluissakin, että vahvuuksien ja tuen tarpeen tunnistamista. Kiitos Marke todella sydämellisesti. Mariana ja Marita, teitä on pyydetty vähän valmistelemaan tätä kommenttia jo etukäteen ja kuuntelemaan siitä näkökulmasta, mutta Arja. Joo, ihan semmoinen pieni. Mä laitan, kun siellä Rebekka puhui siitä, että on sitä materiaalia ja se näkyy siinä yhdellä dialla, niin mä laitan tämän paketin kiertämään. Tässä on esimerkki materiaali siitä, että niin hiukan, niin mä ajattelin, että jos se auttaa teitä pikkusen lisää hahmottamaan sitä, niin se kiertää. Mä laitan tätä takasuunnasta sen tulemaan. Joo,
Okei, Leena, ole hyvä, vieläksä tämän? Joo, siis meillä on pyydetty muutama kommenttipuheenvuoro hanketyöntekijältä, kokemusasiantuntijalta ja sitten sosiaali- ja terveysministeriön erityisasiantuntijalta. Ja jos mä Marjaana Pelkonen pyydän sua vaikka aloittamaan. Joo, kiitos. Huomenta kaikille. On pyydetty silloin, kun mä astuin tähän huoneeseen. Että en ole nyt pystynyt sillä tavalla kovin niin kuin semmoista ehkä jäsentynyttä esitystä tekemään, mutta on mulla ajatuksia tästä. Ja voi tietysti ihan lähteä siitä, että Marke melkein kyllä vei niin kuin sanat suusta. Että mä oon nyt jonkun aikaa tätä, milloin me on keväällä käynnistetty tätä keskustelua, mä oon ollut mukana siinä. Ja sitten koko ajan on oltu tämän monialaisen niin kuin yhteistyön niin kuin kehittäminenhän tässä LAPessakin on ollut niin kuin semmoinen yksi keskeinen asia ja haaste, ja sehän on meille kaikille niin kuin tosi niin kuin iso oppimisasia. Niin kyllä mä oon sen ajatellut, että kyllä meillä on niin kuin tosi iso tarve johonkin, mikä meitä niin kuin yhdistäisi. Ja ennen kaikkea, niin kuin Marke tuossa sanoi, että mikä auttaisi luomaan sitä yhteistä ymmärrystä. Tuossa esityksessä kiinnitettiin kyllä myös huomiota tähän yhteiseen kieleen. Ja se on tietysti iso haaste, jos siitä päästäisiin eteenpäin, että koko tämän mun pitkän uran aikani, mä oon siis pohjakoulutukseltani terveydenhoitaja, niin mä muistan nämä keskustelut, miten hankalaa on ymmärtää, vaikka niin kuin terveydenhuollon ja sosiaalitoimeen, nyt meillä on sivistyspuolella ja näin. Mutta jos me niinku oikeasti otettaisiin tämä asia, mikä LAPessakin on, tämä lapsi- ja perhelähtöisyys tai lapsi- ja perhekeskeisyys, niin kuin tässä on, että ne on keskiössä, niin tämähän kyllä nyt niinku konkretisoi niitä asioita, että auttaa meitä niinku ymmärtämään laajemmin, että sillä tavalla, että jos tästä pystytään niinku tämmöinen yhteinen työväline kehittämään, niin mä uskoisin, että me päästään iso loikka, vaikkei ihan vielä päästä siihen yhteiseen kieleen, mutta jos on tahtotila ja ajatus siitä, että lapsi ja perhe on siinä keskiössä ja nämä tämän tyyppiset asiat on niitä joita siinä niin kuin tarkastellaan, ja sehän siinä nyt on ihan oikeastaan kaikkein niin kuin riemukkaita, jos tämän avulla saa lapset, nuoret, perheet niin kuin itse niin kuin miettimään sitä omaa tilannetta ja hyvinvointia. Et siinä varmaan toi, mitä on koko ajan tässä kuullut, niin toi visualisointi on semmoinen, joka siinä sitten auttaa. Ja vaikka niin kuin tuodaan esille, että me tunnistetaan, että mitä kaikkea meillä niin kuin tähän asti on, mutta jos me ajatellaan nyt tätä, niin onhan ne niin kuin fragmentoituneita palasia sieltä täältä, että meillä ei ole sellaista yhteistä kokonaisajattelua, mutta toisaalta voidaan ajatella, että nehän kyllä antaa meille niin kuin pohja ja ne auttaa meitä niin kuin eteenpäin. Et tietysti hyvin tärkeä sitten on niin kuin lähteä, tuossa ei varmaan ollut mikään tyhjentävä lista, kun tässä mietittiin niitä hyötyjä. Ja tietysti meidän kaikkein tärkein, meidän kannalta ajatella hyötyä on tietysti se, mitä on lapsille, nuorelle, perheelle niin kuin itselleen. Et jos sen avulla pystytään pääsemään eteenpäin, mutta ihan varmasti on sitten niin kuin ammattilaisillekin, että jos löydetään tämmöiseen niin kuin yhteistoimintaan ja yhteistyökumppanuuteen perustuvia tapoja, niin onhan meillä raportteja jo tähän asti, että silloin kun yhteistyö onnistuu, niin sehän tuo iloa ja se antaa voimia, että se ei voimaannuta vaan näitä lapsia ja perheitä, mikä on tietysti se huippujuttu, vaan se voimaannuttaa myös ammattilaisia. Ja mä olin jo miettinyt tuossa ennen kuin tuli tämä tuossa keskustelussa se, että täällä on hyötyä myös niin kuin yhteiskunnalle, palvelujärjestelmälle, yhteiskunnalle, niin kyllä tässä varmasti voisi ajatella, että jos tällä päästään enemmän niihin keskeisiin asioihin ja aikaisemmin ja laadukkaammin, niin tämähän nostaa tehokkuutta verrattuna siihen tilanteeseen, jos meistä moni saman perheen kanssa taas toista ja perhe turhautuu ja kulkee papereiden kanssa työntekijältä niin kuin toiselle. Että tässä tehokkuutta ja siis vaikuttavuutta ihan ilmeisesti pystyttäisiin niin kuin parantamaan. Ja sitten tämä mielenkiintoinen kysymys niin kuin tämä säästömahdollisuus. Tämä on nyt enemmän tämmöinen kevennyskohta, että ne ei nyt tuolla VM:ssä tiedä, minkälaisia säästömahdollisuuksia muhii täällä niin kuin LAPessakin, mutta ihan oikeasti kyllä mä oon ihan tästä niin kuin vilpittömästi sitä mieltä, että meidän on mahdollista tehdä niin kuin paremmin niin kuin yhdessä, ja sitten me pystytään tekemään niin kuin aikaisemmin näitä asioita yhdessä.
Ja sitten kyllä tässä on paljon sellaista, varmaan just tunnistettiin, että on niin kuin yhteistä. Mä katson tietysti esimerkiksi vaikka niin kuin LAPE-ohjelman kanssa, että se on hyvin yhteistä niin kuin tämä ajattelu ja tämä arvopohja. Ja niin kuin tässä on jo aikaisemmin todettu, että tämähän ihan tuo niin kuin lapsen oikeuksien sopimuksenkin siihen yhteiseen niin kuin keskiöön. Ja oikeastaan tämä sitten vielä niin kuin konkretisoi, vie niin kuin eteenpäin käytännön tasolle niitä asioita, joita siinä pidetään keskeisinä. Että totta kai tämä pitää sitten niinku kriittisesti miettiä ja tarkastella tässä jokainen palanen ja kehittää sitten tänne Suomeen, mutta tämähän ei tällä hetkelläkään niinku lähde ihan tyhjästä, että täällä on tutkimusperustaa ja käytännön kokemusperustaa, että ainakin näin omasta vinkkelistäni näyttää, että tämä on niinku semmoinen, jota kannattaisi lähteä viemään niinku eteenpäin, ellei nyt tässä tämän päivän aikana tule jotain tyrmääviä vasta-aiheita, että ei ole tietenkään niin pitkälle pystynyt tähän paneutumaan. Tämä tässä vaiheessa. Kiitos Mariana. Sitten Mareena Heinonen, hän on ollut tässä työrukkasessa mukana alusta asti, mutta esittelekö itse vaikka tarkemmin? Joo, ehkä mä menen tänne eteen. Tuu ihmeessä eteen. Heinosen Mareena, siis Kasperin Voikukista ja kokemusasiantuntija, ollut erinäisissä jutuissa tuohon arviointiin liittyen mukana, ja mun mielestä niin kuin edelleen toi arviointi on niin kuin tärkein näistä LAPEn sisältöjutuista sen takia, että me ei voida tehdä mitään muuta hyvin, jos ei sitä arviointia olla tehty. Haluatko se jonkun Dian esiin taustaksi? Mä haluaisin ainakin lopuksi sen ympyrän, missä ne oli ne osa-alueet, mutta mä tuossa vähän mietin noita kommentteja, mitä äskenkin tuli, että mä jotenkin ehkä olen ajatellut sitä monialaista tai monitoimijaista arviointia, niin kuin, tai että siihen on keskitytty jotenkin enemmän. Tämä ei ole ehkä niin kuin ihan suoraan sitä tämä malli, mitä nämä tässä esittelee, mutta jotenkin ehkä niin kuin, ajatus voisi olla se, että se voisi rakentua ikään kuin tähän. Tai siis, että jotenkin kun on puhuttu siitä, että meillä on Suomessakin jo monenlaisia malleja kehitetty, mutta siis se ongelmahan on se, että mikään niistä ei ole niin kuin yleisesti käytössä. Et on se sitten tämä, mikä valitaan tai joku muu, että jos me saadaan niin kuin kaikki tahot sen saman mallin taakse, niin se on se, millä siitä on niin kuin hyötyä. Ihan yhtä hyvin se voisi olla joku niistä aikaisemmistakin, mutta tavallaan, että jos sillä, että tuodaan nyt joku uusi, niin saadaan kaikki eri tahot sen taakse, niin se on se, millä siitä jotenkin niin kuin päästäisiin etenemään. Että toi, missä tuossa puhuttiin siitä sellaisesta niin kuin varhaisesta, mä tykkäsin tästä vahvuuksia ja tarpeiden aikaisemmasta niin kuin tunnistamisesta. Niin tavallaan, että jos tuota samaa mallia voidaan käyttää siihen siellä kevyyspalveluissa ja siihen, että lapsille ja nuorille ja perheille tulee tutuksi, että mitä se hyvinvointi on ja niille eri alojen ammattilaisille. Että tavallaan, että olisi jotenkin yhteinen kieli ja näkemys siitä, että mistä puhutaan silloin, kun puhutaan hyvinvoinnista ja mitkä ne on ne osa-alueet, jotka siihen vaikuttaa. Visualisointia on kovasti kehuttu. Mun mielestä siinä voisi vielä paremmin näkyä se, että miten ne vaikuttaa toisiinsa. Että vaikka ne on tuossa tolleen eroteltuina, niin tavallaan se, että ne aina vaikuttaa paitsi noihin viereisiin, niin myös niihin kaikkiin muihin. Ja se on ehkä se, millä se niin kun monitoimijaisuus tai monialaisuus siihen tulisi. Että sen sijaan, että keskitytään ammatista vaan yhteen tai siitä tietystä työnäkökulmasta yhteen noista, niin nähtäisi se, että miten ne muut siihen vaikuttaa. Ja se, että tunteeko olevansa rakastettu ja turvassa, vaikuttaa siihen, miten voi oppia tai millaiseksi identiteetti muodostuu. Että tuolla mallilla ehkä voitaisiin luoda sellainen yhteinen käsitys siitä, jolloin se sitten voisi toimia myös siellä, niin kuin, sitten kun ne ongelmat on suurempia. Tässä puhuttiin aika lailla vaan siitä niin kuin ennaltaehkäisevästä ja varhaisesta. Sitten mietin myös sitä, ja tuossa keskusteltiinkin siitä, että voiko tästä luoda sitten jotain sellaista mallia siihen, että millä esimerkiksi sitä palveluiden porrastamista voidaan tehdä, että onko mahdollista, että se pohjautuisi tähän samaan. Tai siis hirveän hyvä olisi, jos voisi. Että jos meillä on joku käsitys lapsen hyvinvoinnista, niin kyllähän sen sit pitäisi toimia niissä kaikessa. Ja sitä kautta tavallaan tulisi sitä yhteistä kieltä ja helpommin ymmärtämystä siihen.
vähän kuulosti siltä, että ei ne Australiassakaan ole tuossa 10 vuodessa kauhean laajasti eri tahoille sitä saaneet vielä läpi, joka oli vähän huolestuttavaa ja jotenkin ehkä sellainen, mihin täytyy kiinnittää huomiota, että miten me täällä se sitten tehdään niin, että se on meillä jollain aikavälillä kaikkien tahojen käytettävissä. Mm. Viimeisenä ehkä pakko viitata, että on tämä ainakin paremman näköinen juttu kuin se Espoon tekoälyjuttu, josta Hesarissa oli tänä aamuna, että jos meillä on tietokoneohjelmat, jotka laskee lastensuojelun tarvetta, niin se kuulostaa perheiden kannalta huomattavasti huonommalta. Kiitos. Tämä oli loistava havainto, että me voidaan miettiä, että miten se näkyisi se niiden vaikuttaminen toisiinsa. Että on totta, että tässähän on valkoiset viivat niiden välissä. Että jos sen saisikin tämmöiseksi enemmän sateenkaarimaiseksi, jos asiat niin kuin lipuvat toisiinsa, niin joo, kiitos. Sitten meillä on vielä hanketyöntekijän näkemys asiaan, eli Marita Mäntyniemi-Koivisto. Mä perustelen vielä, mä pyysin Maritaa erityisesti puhumaan romanikansan edustajana ja siten myöskin muiden vähemmistökulttuurin edustajina. Australiassa se on ollut yksi keskeinen asia, että siellä niin kuin alkuperäiskansat voivat erittäin huonosti suhteessa valkoisiin maahanmuuttajiin ja siellä on keskitytty siihen, miten tämä identiteetti ja kulttuuri voivat muodostaa oleellisen osan hyvinvointia. Ja sen takia tämä alue, missä on kuuluminen yhteisöön, niin se oli siksi erityisen iloinen, että olet täällä nyt. Kiitos kutsusta. Eli Marita Mäntyniemi-Koivisto ja tuun tuolta Etelä-Pohjanmaan LAPE-hankkeesta. Eli aloitin siellä sosionomiharjoittelussa 2 kuukauden tämmöinen harjoittelujakso ja sitten sain jatkaa vielä vuoden loppuun hanketyöntekijänä. Mutta tosiaan niin haasteellinen malli varmasti monella lailla, mutta haluan heittää vielä lisää haastetta romanikulttuurin näkökulmasta. Eli olen miettinyt monelta eri tapaa mitä tarvitaan sitten siihen, että tämä malli menisi hyvin ja saataisiin aikaan laadukasta keskustelua myös niin kuin romanilapsen ja perheen kohdalla, niin se vaatii aika paljon. Eli se työ, mitä mä Seinäjoella ja Etelä-Pohjanmaan maakunnan alueella on tehnyt, niin se on ihan juuritason työtä. Eli mä käyn kertomassa ympäri työyhteisössä, eri työyhteisössä mua on saanut kutsua ja mä oon mennyt sinne avaamaan kulttuurin tuomia tämmöisiä solmuja tai kinkkisiä asioita tai mistä ikinä on saatu niinku keskustella. Se on avannut tosi paljon. Ihmiset on oppinut ymmärtämään niinku kulttuuria, romanikulttuuria niinku eri lailla ja monenlaisia asioita on auennut. Ja yksi juttu, mikä erikoisesti niin kuin pitäisi nyt ottaa huomioon, on se, että helposti nähdään, niin kuin, kun mietitään näitä asioita, niin kun on kyse vaikka maahanmuuttajista tai ulkomaalaistaustaisista, niin niillä on ne kielelliset ja ongelmatkin niin nousee, että ne ongelmat on tavallaan niin kuin näkyviä. Mutta sitten kun puhutaan romaneista, niin kuitenkin ollaan niin kuin suomalaisia. Että tavallaan ajatellaan, että ne pitäisi jotenkin tulla siinä samassa, mutta ei niin kuin ymmärretä, että kumminkin ne eroavaisuudet on jossakin määrin. Eli ei olla tultu vielä yhdenvertaiseksi niin kuin kantaväestön kanssa, vaikkakin ollaan oltu täällä 500 vuotta. Ja niin kuin, nyt on tosi mahtava juttu, että niin kuin, tässä kohtaa otettaisiin tämä asia oikein niin kuin, sydämenkin asiaksi, että saataisiin tätä asenteita ja ennakkoluuloja ja sen kautta niin kuin tätä syrjintää, mitä edelleen tapahtuu. Se on päivittäistä arkipäivää. Sitä ei voi sivuuttaa, vaan että saataisiin niin kuin siinä tapahtumaan muutosta ja ennen kaikkea tämmöisessä monialaisessa arvioinnissa niin huomioitaisiin ne, mitä esimerkiksi se ikävä historia on tuonut tullessaan. Se on tuonut sitä, että ollaan haluttu sulkeutua, ei olla haluttu tavallaan niin kuin suojamuuret, ei olla haluttu meiltä päin tulla niin kuin vastaan tavallaan niin kuin
suojellakseen sitä omaa yhteisöä, sitä omaa kulttuuria, omaa itseensä, omaa perhettä, niin ollaan tavallaan niin kuin sulkeuduttu. Ja me tarvitaan nyt niin kuin yhteistyötä, että saadaan niin kuin tavallaan yhdenvertaisuus toimimaan, niin siihen tarvitaan meitä molempia. Eli mikä tässä sitten voisi olla, niin on ainut se, että avointa keskustelua ja huomioimista sitä, että esimerkiksi sekin on todellisuutta, kun miettii tuota terveyttä ja sieltä mielenterveyttä. Mä ajattelin tuossa yksi päivä semmoistakin asiaa, että meiltäkö lähtee lapsi varhaiskasvatukseen. Siellä varhaiskasvatuksen puolella päivähoidossa saattaa olla työntekijöitä, joilla on jo asenneongelma romaneita kohtaan. Niin, lapsen kasvu, mihin suuntaan se lähtee siinä kohtaa, vaikka koti olisi romaniperheessä kuinka hyvä, kasvatus oikeaa, suht oikeaa, niin sitten jos siellä päiväkodissa kohtaa sen asenneongelmaisen työntekijän. Tai jos ei siellä ymmärretä niin kuin oikeasti sitä romanien historiaa ja mitä sieltä saattaa tulla niin kuin vastaan. Kouluttamattomuutta. Meillä on tosi lyhyt koulutuspolku vasta. Me tullaan niin kuin vuosikymmeniä jäljessä suomalaista kantaväestöä, jos näin voi sanoa. Eli meidän koulutuspolku ja työelämäpolku on tosi lyhyt. Mutta parin kymmenen vuoden aikana me ollaan tehty tosi iso harppaus. Eli iso porukka on lähtenyt kouluttautumaan ja halunnut niin kuin, mukaan ja edelleen tapahtuu niin kuin, jatkuvasti siinä niin kuin, hyvää, mutta että tarvitaan siinä sitten taas niin kuin, yhteiskunnan puolta vastaan tulemista. Mutta mitä tämä on aiheuttanut sitten tämä tämmöinen erilainen syrjiminen ja että on näitä tämmöisiä asenneongelmia, se on aiheuttanut sitä, että ollaan tavallaan niin kuin sulkeuduttu, mutta siellä on kumminkin taustalla tämmöinen vieläkin vahvana oleva viranomaispelko eri toimijoita kohtaan. Eli se, mitä mäkin olen saanut tehdä tässä muutaman kuukauden aikana, niin on ollut tätä tomutusta puoleen ja toiseen, eli romaniväestöä se, että yhteiskunta ja eri toimijat on hyvällä asialla, on perheen puolesta puhuja, eikä vastaa heitä. Niin se on tosi niin kuin, vielä romaneiden vaikea niin kuin, hyväksyä ja ymmärtää se. Et kaikkia sote-puolen niin kuin, toimijoita kohtaan niin on vielä semmoiset vahvat ennakkoluulot. Ja se johtuu ihan siitä, että siitä ei ole vielä montaakaan kymmentä vuotta, kun asiat oli tosi ikävästi. Ja joo, eli miten tämmöinen sitten saadaan toimimaan hyvin tämmöinen monialainen arviointi on se, että avataan sitä omaa ymmärrystä, ollaan avoimia ja kysellään. Ja se on niin kuin romaneillekin, että kun rehellisesti ja avoimesti kysyy, niin romanit yleensä rehellisesti ja avoimesti vastaa, niin se on se, miten tullaan tutuiksi ja päästään niin kuin keskusteluihin ja syviinkin keskusteluihin. Tuolla mä voin sanoa, että Etelä-Pohjanmaan alueella on hienosti otettu tämä asia huomioon, eli on saanut toimia siellä nyt sitten tämmöisenä sillanrakentajana. Ja siitä on saatu hyvää palautetta. Työyhteisö on kokeneet tämän hyväksi ja työ menee sillä lailla eteenpäin. Kiitos. Joo, kiitos. Ja todellakin se, mikä Marke sanoi, että me emme kaikkia näitä osa-alueita helposti tunne, ja ainakin minulle, niin kuin mä huomasin, että tämä alue siitä, kuinka tärkeä hyvinvoinnille on saada niin kuin elää ja toteuttaa omaa kulttuuriaan ja kokea se arvokkaaksi ja käyttää omaa kieltä ja sitoutua omiin uskonnollisiin ja muihin kulttuurisiin tapoihin, niin se on hyvä, että jos jokaisessa keskustelussa pidetään mielessä, niin se lisäisi kunnioitusta näitä eri tavalla vähemmistössä olevia kohtaa. Kiitos näistä keskusteluista, kommenteista. Meillä on lisäaikaa lounaan jälkeen, mutta Leena, nyt on varmaan aika siirtyä maakuntien pyydettyihin puheenvuoroihin. Ja tosiaan näitä on pyydetty siitä näkökulmasta, että meillä todella on Suomessa paljon hyviä
kehittämisprosesseja ja LAPEn myötä monet maakunnat ovat vieneet yhteistä näkemystä, yhteistä tilannekartoitusta eteenpäin.